Millaisissa työolosuhteissa vaatteet Portugalissa tehdään? Hyvä kysymys. Hyvä kysymys. Hyvä ja tärkeä kysymys. Moro kaikille. Kiva, kun olet löytänyt tänne. Aikaisemmat videot on ollut vähän semmoista kovempaa vauhtia. Ei nyt hirveän kovaa, mutta kumminkin. Ollaan vähän random pätkiä laitettu. Nyt istutaan alas, vastataan rehellisesti teidän kysymyksiin ja katsotaan, mitä tästä tulee. Mä ja Werneri ollaan vähän niin kuin tässä Cliffan taustalla. Tässä on random äijä keskellä. Saatiin viime videon kommentti, että saisiko tätä äijää lisää, niin odotetaan sinne joka video istumaan tähän keskellä. Joka video. Kiitos Matti. Hyvä kommentti oli. Menikö se hyvin? Meni tosi hyvin. Eiks mennyt hyvin? Meni todella hyvin. No, mennään videon pariin. Mistä idea vaatemerkki lähti ja mikä on tarina nimen taustalla? Haluatko Werneri vastata tähän? No jos nyt lähdetään liikkeelle siitä, että mistä idea vaatemerkkiin, niin varmaan niin kuin ehkä kannattaa aloittaa siitä, että ei niin kuin ole ollut semmoista tilannetta, että on aamulla herätty ja on ollut idea vaatemerkistä, että ehkä se on enemmän semmoinen niin kuin pitkän aikavälin prosessi, missä on yhdistynyt eri asioita, mutta sinänsä ehkä siellä taustalla on intohimo yrittäjyyteen ja sitten semmoiseen niin kuin luovaan työhön, missä näkyy oma kädenjälki niin kuin monella tapaa. Myös tietenkin oma mielenkiinto pukeutumiseen ja sitten se on kuitenkin myös semmoinen ala, mikä elää tällä hetkellä niin kuin voimakasta murrosta, niin ehkä siinä murroksessakin on mukava olla niin kuin mukana. Mm, kyllä. Iluille jotain lisättävää. Niin, ehkä voisi lisätä semmoisen, että molemmilla meillä oli vähän niin kuin semmoinen halu rohkaista muita ihmisiä tekemään niin kuin niitä omia juttuja, tekemään sitä, mistä niin kuin nauttii ja menee niitä omia unelmia kohti. Niin sitä kautta kans mietittiin, että tämä voisi olla hyvä tapa rohkaista ihmisiä, että luotiin periaatteessa tuotteet, minkä päällä ihminen edustaa sitä ideologiaa ja ajatusta. Ja eikä se ole vaan periaatteessa se ideologia, vaan sinänsä se, että me myös kun tehdään tätä juttua, niin me samalla ollaan molemmat valittu semmoinen rohkea polku, mitä niin kuin kukaan ei meille ole valmiiksi osoittanut, että ollaan niin kuin lähdetty. Totta. Itekin noudattaa ihan sitä. Eli monen asian summa, niin tuli hyvä palapeli. Ehkä kohta niin, sitä kasataan vielä. Joo, hyvä vastaus teille. Kiitos. Hyvin kysytty kans. Okei, mistä tuli nimi Cliffa? Okei. Werneri. Sehän edustaa tietysti jokaisen ihmisellä varmaan moni eri asioita, mutta niin kun slangimerkityksessähän se tarkoittaa mukavaa, kivaa, mitä näitä nyt erilaisia juttuja on, ja sehän niin kun periaatteessa kun ihminen tekee rohkeasti sitä juttua, mitä se haluaa, tykkää, nauttii, niin sehän on pohjimmiltaan mukavaa ja kivaa. Ainakin pitäisi olla. Kyllä. Niin se ehkä sellaisen merkitys siellä taustalla on. Joo. Ja sitten ollaan muokkautunut se Cliffa-sana myös ehkä vähän siihen, että nykyään se kuvastaa myös semmoista. Toivottavasti mahdollisimman monelle Cliffa merkitsee nykyään sitä, että uskaltaa olla oma itsesi ja tekee asioita niiden omia unelmia eteen. Elämäntyyliä. Totta, elämäntyyli. Cliffa on elämäntyyli. Mukava, hauska elämäntyyli. Mm. Ootko ikinä käynyt Samppalinnassa? Werneri. Okay. Tärkeä kysymys firmaan liittyen. Niin. Werneri. No Maailmalassa mä oon käynyt enemmän, mutta itse jos siitä ravintolassa puhutaan, niin siellä mä en oo hirveästi käynyt, että mä en oikein välitä niistä paikoista. Älä viitti olla tuommoinen. Äijä on tylsä. No ei. Niin, mä oon tylsä. Mennään Ilari. Ilari. Tää on rehellinen. Ilari, kerro se hulluin tarina siitä Samppista. Joo, jätetään se tuohon. Ei vaan. Joo. Molemmissa on käynyt kerran. Pari. Kerralla käynyt. Onko oman tällaisen yrityksen perustaminen vaikeeta? Onko Ilari vastata? No joo, tää on vähän ehkä kaksipiippunen juttu, että nykyään 2021 kun ollaan, niin kaiken tiedon kyllä niin kuin löytää internetistä, että sinänsä vaikea on ehkä väärä sana kuvaamaan sitä perustamista. Et kaiken tiedon kyllä löytää, mutta enemmän se on siitäkin, että jaksatko tehdä sen työn, että sä löydät sen kaiken tiedon, jaksatko opetella ne kaikki. Ja kyllä se niinku vaatii paljon työtä ja mielenkiintoa tätä niinku kohtaa, että jollei sua tää kiinnostaa, niin sit se on aika vaikea. Sit se on vaikea, se on just näin. Nykypäivänä mistä vaan selviää melkein, kun jaksaa ottaa selvää. Jos on halu ja tahto ja motivaatio, niin maailma on täynnä resursseja, mitä voi hyödyntää. Kyllä. Mm. Paljon tässä sellaisia asioita, mitä moni ihminen ei osaa ajatella. Että kyllä tässä niin kaikkea yllättävää meillekin on tullut. Ja kyllä. Mutta se on ollut mielenkiintoista oppimista meillekin. Joka päivä me opitaan jotain uutta. Kyllä.
paitsi tänään, kun kuvataan tää video. Perhe soittaa, pitää aina vastaa. Ne on tärkeitä puheluita. Moi. Asioit, mitkä menee aina kaiken edelleen. Moi. Meillä on YouTube-videon kuvaus kesken, niin voidaan myöhemmin soitella joskus. Onks mitään kysymystä meillä? Ei oo mitään, me ollaan... Tietää jo kaiken. Te tiedätte jo kaiken Cliffaan liittyvä. Mitä? Oota. Mitä? Kuinka paljon venttu painaa? Kuinka paljon venttu painaa? Ai vitsi, mä en tiedä. Tällä hetkellä varmaan joku 77 kiloa ehkä. Noni. Vähän painoa pudotettu. Joo, kiitti, moi. Niin, eli Jenni Kantanen on kysynyt, että millaisessa työolosuhteessa vaatteet Portugalissa tehdään? Hyvä kysymys. Hyvä ja tärkeä kysymys. No varmaan siitä me nyt aloitetaan, että me lähdettiin totta kai, me haluttiin niin kuin valita valmistusalueeksi, jos näin voi sanoa, Eurooppa ja sitä kautta Portugali, koska no Portugali ensinnäkään nyt ei luokitella miksikään riskimaaksi, siellä on työlainsäädäntö, minkä noudattamista valvotaan, että se on niin kuin se lähtökohta, mihin me niin kuin pohjataan, mutta nyt, ehkä marraskuussa. Joo. Nyt valmistajat siellä Portugalissa on pyytänyt meitä jo niin kuin kauan, niin. Että voitaisiin tulla paikan päälle sinne katsoa ihan konkreettisesti, että mitä siellä tapahtuu ja millaiset olot siellä on. Että se tietenkin viesti jo paljon, että heillä ei ole mitään pelättävää ja nyt ollaankin marraskuussa futiskauden jälkeen ollaan suunniteltu, että ollaan lähdössä sinne katsoa paikan päälle ja sieltäkin ajateltiin kuvaa sitten YouTube-video. Niin. Tämä olisi varmaan jo aikaisemmin niin kuin toteutunut, mutta kaikki tietää mikä tilanne tässä on ollut päällä, korona, niin se on ollut hyvin vaikeeta. Tai että siinä lähteminen nyt ei ole vielä ollut no totta kai se olisi ollut ajankohtaista, mutta ei ole niin kuin vielä oikein ollut mahdollista. Että... Kyllä. Jos korona silloin marraskuussa sallii, niin tekin pääsitte tutustua sinne konkreettisesti YouTube-videon muodossa. Mm. Ai vitsi, mä kyllä. Eli kuvataan sieltä juttua. Eikö me nyt jo siirry tuohon? Joku oli kysynyt, että paljon tienaatte, jos se luku on sama kuin sun äitin puheenjohtaja. Vähän hupparin päältä. Joo. Onks Cliffa dropshippausyritys vai? Vai? Ei vai? Ei oo. Kaikki tehdään itse, paitsi vaatteita me ei ommella. Mutta ihan tuolla kodin pikkunurkassa löytyy meidän varasto ja omiin pikkukätöön sinne ollaan suunniteltu. Ja kaikki maailman jutut ollaan siihen itse päätetty ja suunniteltu ja itse lähetetään ne teille ja rakkaudella tehdään. Ja lähdetään eteenpäin. Ei ole olemassa mitään valmista mallia, mitä me vaan tilataan joku tietty määrä jollain tietyllä printille, vaan meidän pitää itse se malli määrittää, antaa mitat sun muut ja päättää sit mitä väriä ja mitä muuta me halutaan. Dropshippaus voisi olla aina helpompaa, mutta sitä me ei haluttu lähteä tekemään. Aina ei kannata mennä sieltä, mikä on helpointa vaan. No, tän te tiedättekin aika kliseinen juttu. Kyllä. Sitä ei voi koskaan sanoa liikaa. Niin. Ei niin. Jaha. Ehkä siinä oli tarpeeksi, oliko siinä tarpeeksi yritysasiaa vai? Siirrytäänkö me sitten tämmösiä henkilökohtaisia? Mennäänkö me henkilökohtaisuuksia? Mennään henkilökohtaisuuksia. Ui. Mitä? Ui. Onks tää sanottu? Eikö mua pelottaa, kun mennään henkilökohtaisuuksia? Niin. Tää on kyllä paha. Okei, Nino kysyy, kumpi voittaisi tappelussa, Jani Luoma vai täyskasvunen karhu? Ai. Aika kova. Ninolta hyvä kysymys. On, kun Jani Luoma on kyllä kova äijä. Joo. Jani Luoma on kyllä sen verran kova äijä. Sanotaan, että jos toi täyskasvunen karhu on nestemäisessä muodossa, niin Jani kyllä kaataisi sen niinku alta. Karhu ei ole mitään palaa kyllä. Ei. Kyllä karhu ei viisiin kohtaan. Se on saletti. Ihan varmasti. Sitten Wernerille, että mitä koulua oot käynyt? Ylioppilas Säkyläseudun lukiosta vuodelta 1867 ja sitten sen jälkeen kauppatieteiden maisteri Turun kauppakorkeakoulu 2020 varmaan tai jotain sen. Aika kova. Muistakaa käydä kouluja, mutta älkää käykö semmosia kouluja, mihin te ette halua mennä. Kuunnelkaa itseänne. Just. Älkää menkö mihinkä kouluun vaan sen takia, että joku olettaa teiltä sitä, että ei pitäisi tämmönen koulu käydä. Niin, kyllä. Ja jos joku ala ei tunnu omalta, niin sit täytyy lopettaa se ja mennä seuraavaan. Niin, älkää. Ja elävä esimerkki. Mä oon elävä esimerkki. Älkää tuhlatko myöskään aikaa semmoseen, mitä te ette loppupeleissä halua sitten tehdä loppuelämään. Tehkää rohkeita valintoja. Mikko lopetti rohkeasti koulu, siirtyy unelma-alalle. Lopetti koulu ja asuu nyt jossain tuolla. Ketä on kovia ja raisiosta? Kovia ja raisiosta. Jokinen, Topias. Okei.
Okei, Jokinen Topias kysyy. Tuleeko Raakaraisiosta mut koko kovia äijii? No en tiedä. No kuitenkin Raakaraisio kyseessä. Kyllä mä sanon, että Topias, jos sä haettais vähän huomioon, niin kyllä sä ainakin top 100 raisiolaisia meet. Ei oo mitään hätä. Top 100? Aika kova. Sitten Loimian kysyy, tää on se karhu. Onks tää se karhu äijä? Tää on se karhu äijä kyllä. Eli hän kysyy, että paljon sun outfit maksaa one by one? Oho. Lähetään kengissä. Tää on varmaan selvästi niinku äijältä kyssäri kyllä. Kengät. Toistaiseksi puhtaat, näkyykö nää? Todella puhtaat, äijän pessy näitä. No aika vähällä käytöllä ollut. Tää on niinku säästetty tätä videoa varten. Todella pessy. Mutta Air Forcet sain tyttöystävältä joululahjaksi 0 euroa. En tiedä OVH onks jotain sataisen luokkaa. Saattaa sen luokkaa. Nikein sukat. Joo. Ja mätsi. Hyvä mätsi. Hyvä mätsi. Varmaan saanut äitiltä joskus, eli 0 euroa. Shortsit. Näitäkään mä en varmaan itse ostanut. En oikein tiedä mistä nää on. Varmaan joku 10 euroa. Mitäs mulla on päällä? T-paita. Cliffan Just Flowing. 35 euroa. Toi on niinku yksi parhaista T-paita ostoksista mitä on ollut. Nyt vaan 28 euroa. Ai niin, ne on alennuksessa. Miinus 20%. Ja huppari. Mikäs tää on? Tämmönen vihreä Cliffan huppari. 79 euroa. Nyt näitäkin saisi miinus 40% kaupasta, että joku pääsee hyödyntää sen, mutta... Jotain koko ei vaan enää jäljellä. Niin tää täällä ällää enää tästä jäljellä, että jos on täällä kokoinen, niin sulle käy hyvä. Käy poistaa vielä kuin mahdollisuus. Oliko siinä muuta? Ei oo muuta tänään. Onko bokserit? Ei mulla on. Tuleeko hyvää massia? Massia? No, sekin hyvää on ihan, massia. Se on ihan teistäkin kyllä. www.cliffoclothing.com. Jos te siellä käytte, niin sit voi tulla hyvä massi. Sit voi ehkä tulla. Sit Ilari, niin Pastili haluu tietää, että mikä ajan futistilanne on? Mielenkiintoinen kysymys. Futistilanne, okei. No, tällä hetkellä hyvä. Ollaan vihdoin selätetty pitkä loukkaantuminen. Nilkka tossa vähän... Vähän nyrjähti pikkasen. Pikkasen meni väärään asentoon. Semmonen joku... Älkää menkö kattoo sitä. Kauhean. 9 kuukautta oltiin sivus ja... Nyt on nilkka suoras ja on päässyt pelailemaan ja nyt menee hyvin. Tai siis niin, pitikö sanoa jotain, että missä ollaan. Nyt ollaan Turus lainalla. Kyllä, ja TPS. TPS. Ilveksen omistuksessa. Joo. Ilves omistaa ei. Kuinka vanha oot? Olen Alfa 010. No, mä oon 26. Vanha äijä kyllä. No, okay, mulla on kyllä vanha. Tuntuu pahalta sanoa ääneesi tässä kamera edes, mutta... No, totta se vaan on. Totta se vaan on! Ei sitä pakoon pääse. Ei. Mä oon 27. Molemmat ollaan 94. Sä oot 93. Vielä vanhempi. Ui. Ikä loppu. Mut lukiossa tosiaan Mikko halusi opiskella vähän enemmän kuin muut, niin kävi neljäs vuodessa. Niin. Silleen luki oli jotenkin niin kiva paikkakin olla, niin. Että siellä viihdyttiin. Ollaan oltu saman luokan. Valmistui siellä. Viime vuonna siellä. Joo. Voitko seuraa Mia? Eli Mia. Miaa voitko seuraa? Joo. Totta kai mä voin Mia seuraa. Nois! Mia on varmaan iloinen. No Mampo haluu tietää, missä kaupungissa asutte ja pääsenkö videolle, niin nyt sä pääset videolle. Pääsit videolle. Ja tällä hetkellä kaikki asuu Turussa. Turussa. Onks siellä mitään? Moi! Pouku, olet Vertti. onko Verkulla emäntää? Hyvä kysymys. Ai Pena! Älä huole, mä en ainakaan sun emäntää oo tulos viemään, että Pena voi olla ihan rauhassa. Että... Sitten, et kuka Werneri on, niin kuka sä oot? No kun mä en oikein itekään tiedä, että... Tämä on kyllä hyvä kysymys, koska Werneri... Mä itekin väliin mietittää, että mä tunnen tuon jätä. Werneri on ihan liikaa näkynyt täällä, näytön täällä puolella. Jos sillä tosi lyhyesti, niin kuka mä oon, niin tavallinen suomalainen nuori mies, ketä tykkää tehdä paljon töitä, tykkää käydä paljon kuntosalilla. Ja... Joo, siinä on kova työukko, että ottakaa hänestä malli. Ben tulee jokin varmaan ollut edes omaa Facebookiin, niin sen takia se ei ole ihan niin paljon täällä näkyvissä. Ei, mä en oikein ikinä silleen. Päässyt ineen sosiaaliseen mediaan. Eikä oikein ollut aikaa se ollakaan, että on aina kaiken näköistä muuta mielessä. Semmonen, älkää ottako malliin missä tapauksessa. Anton Bleieri haluaa tietää, mikä on lempi NR-joukkue?
Washington Capitals, tai lähinnä Alexander Ovechkin, se missä Alexander Ovechkin pelaa, niin se. Joo. Eli Capitals varmaan loppuelämä. Mä oon aina ollut Pittsburgh Penguinsin miehi. Entä äijä? Silloin kun Teemu Selänne pelasi, se oli aina Anaheimi. Sitä karja-aikaa, joo, ja Selänne, se oli niinku mun ja se vanha logo. Ja se oli jotenkin jäänyt. Tuleeks Cliffal paljon muijia? Okei. Tuleeks täällä paljon muijia? Vastaa. Hyvä kysymys. Jos te laitatte sen paidan päälle, niin varmasti niin. Voin sanoa, että niinku parantaa ainakin flaksia. Niin. Siis meillä on nyt meillä on niin huono tilanne, että meidän kanssa on niinku toivo menetetty. Meitä ei niin enää auta. Mutta hieman on parantanut siis siitä nollasta, mikä oli. Joo. Niin nyt on ollut semmosia, että kuitenkin niinku 2% on vähintään tullut lisää. Mun lähtötaso oli tuo maanpinnan alla, niin se meni siitä niinku maan ytimeen oikeastaan. Aiko olet kentä klippaa? Nyt ei mainos toi. Ei, nyt oli huono mainos. Hyvä mainos. Oli tämän mainon, että olen kentä klippaa. Onks se siinä? Kiitos kaikille kysymyksistä, hyviä kysymyksiä. Kiitos kaikille kysymyksistä. Ja jos tulee mieleen jotain muuta, niin kysykää kommenteista jotain, niin voidaan sielläkin vastata sitten viimeisiin. Mutta joo, menkää seuraa Coachi Kaipan Instagramista ja Cliffa Clothing Instagramista. Ja niin. Menkää www.cliffaclothing.com ja pitäkää hauska viikko ja nauttikaa elämästä ja tehkää just sitä, mitä te itse haluatte. Aivan loistava close. Just lain rajojen sisällä. Kyllä, joo. Ei, älkääkä tehkö kenellekään mitään pahaa, mutta muuten. Totelkaa vanhempianne. Saatte ja mitä haluaa. Joo. Eiks niin? Nukkukaa hyvin ja syökää hyvin. Joo. Enkä. Kiitti, moi. Pau!